Tervetuloa tutustumaan tähän muuttovalmiiseen, pintaremontoituun läpitalon kolmioon Helsingin Myllypurossa. Tässä kodissa yhdistyvät harvinaisella tavalla valoisuus, rauhallinen sijainti sekä poikkeuksellisen hyvin hoidettu taloyhtiö. Asunto sijaitsee hissitalon 4. kerroksessa ja läpitalon pohjaratkaisu tuo luonnonvaloa 2 ilmansuunnasta. Olohuoneesta on käynti lasitetulle parvekkeelle, jolta avautuvat vehreät puistomaiset näkymät. Huoneistossa on tehty pintaremontti, joten koti on siisti, raikas ja valmis uudelle omistajalle ilman remonttihuolia. Asumismukavuutta lisää koneellinen tulo- ja poistoilmanvaihto viilennyksellä. Tämä tarkoittaa, että asunto pysyy miellyttävän viileänä myös kesän lämpimimpinä päivinä. Myös taloyhtiö tarjoaa poikkeuksellisen turvallisen kokonaisuuden tuleville vuosille. Vuonna 2025 valmistui laaja energiaremontti, jossa taloyhtiöön toteutettiin maalämpö, aurinkopaneelit, lämmön talteenotto sekä koneellinen viilennys. Lisäksi taloyhtiössä on jo aiemmin toteutettu putki-, julkisivu- ja kattoremontit. Energiatehokkuuden parantuminen näkyy jo nyt pienentyneinä lämmityskustannuksina ja järjestelmien optimoinnin myötä säästöjen odotetaan kasvavan edelleen. Taloyhtiön pysäköintialue on suuri ja autopaikoilla on sähkötolpat. Yhtiötä kehitetään aktiivisesti myös tällä hetkellä, kun pysäköintialuetta uudistetaan ja viheralueita kunnostetaan. Sijainti on erinomainen. Myllypuron metroasema, Metropolia Campus, liikuntapalvelut, ulkoilumaastot sekä monipuoliset palvelut sijaitsevat kaikki lähellä. Silti koti sijaitsee rauhallisessa ja vehreässä ympäristössä, jossa arjen kiireet jäävät taakse. Jos etsit muuttovalmista kotia, jossa suuret remontit on jo tehty, asumiskustannukset ovat hallinnassa ja sijainti yhdistää luonnon sekä palvelut, kannattaa tähän asuntoon tulla tutustumaan. Tervetuloa yksityisnäytölle tai avoimeen esittelyyn. Tuulimyllyntie 3, Myllypuro.